Joo. R-kioski. 10 leimaa ja 4 euroa koiramuki ja koira kaupan päälle. Ja. Liimaa laannut siihen tähän ajankulut paljon merkkiä. Mä en ymmärrä saatana, että kuinka saatana merkkiä liimailee. Ei saa ilmoittajaksi vittu mitään. No niin, koirakampanja silloin aluksi ihan hyvä ja pallokampanjakin oli ihan jees, mutta sitten tää on tämmöistä ihmeellistä. Kyllä sitä R-kioskilla on vaan käyty, kyllä niitä saatana merkkiä niitä. Nappuja piisaa. Jopa nappu Liisallekin, saatana. Yhdeksäs merkki. 10. Noin. Vielä vähän jäi merkkejä. Tätä merkkejä tuota tulee. Siitä sitten valitaan koira. Ja tää kissa. On kissakin perkele. Ja jänis. Venäjän jänis. Joo.